ääni kuulostaa täällä näin oudolta. No kun täällä vähän on tällainen äänijuttu. Okei. Jannika meni. No niin tytöt, sitten hypätkää tuo estilaukassa. Kumpi haluaa aloittaa? Minä. Okei, sä voit aloittaa. Yes. Hei, mikä sulle tuli? Liikuu. Laita se Lilja liikkumaan nyt. Tai liikkuu. Kuuntele mun apuja. Mennään uudestaan. Hei, miksi tää ei nyt mene hyvin? Nytkö jo mun pitää nostaa tuo? Noin. Sitten nappi voi tulla. Niin. Sitten mennään hyvin. Hyvä, se meni jo paljon paremmin. Tai siis kuin Liljalla. Joo, mä tiedän. Sitten Lilja menee uudestaan. Ehkä mä menen lopputunnin kiltisti. Hyvä. Se meni jo paljon nätimmin. Sitten ruvetaan tulemaan vähän korkeampia esteitä. Hyvä. Hyvä. Molemmilla meni hienosti. Ja 30 minuutin päästä. Ja nyt tunnin lopuksi voidaan tulla tämä 80 sentin este. Oh my god, Lilja, mä en oo ikinä hypännyt noin korkeata. Mä hypännin joku 5 korkeampaakin. Juu, aivan varmasti. Sitten nappi tulee ensin. Okei, apua. Hyvä nappi. Hienosti. Sehän meni hyvin. Eihän nappi ole ikinä edes hypännyt noin korkeata. Sitten Lilja. Täällä on kohtu, niin ei tunnu tuo selässä nyt se solentaa. Mitä sä Lilja supiset nyt? Oho. Mitä siinä noin kävi? Ei kai sattunut. Ai vitsi mun jalka. Haluatko sä enää ratsastaa? En. Mä lähden kotiin. Mä soitan isä hakeen. Joku muu saa hoitaa Liljan. Okei. Ja mitä sä teet? Onko sä seonnut? En, vaan hei Viivi. No mitä asiaa? Voisitko sä hoitaa Liljan nyt pois, kun toi Lili tippui siltä ja nyt se lähti kotiin? No, kai mä voin sen pois hoitaa. Aivan mahtavaa. Minäkin tästä nyt taidan lähteä. Niin, laittakaa hepat pois ja en mä tiedä mitä teette sen jälkeen. Hankkikaa elämä. Okei, nyt mä vissiin tuun alas. Jop. Ja sitten mennään hoitopaikalle. Mä en varmaan kauheasti enää kuvaa, kun toi hoitaa mut nyt pois. Niin mun osalta moikka! Eli siis nyt me ei kuvata tän enempää meidän päivää. Me saatiin just heinää. Mutta kiitos kun katsoitte videon ja moikka! Ai niin, unohdettiin vielä sanoa, että kiitos ihan sairaasti. 100 tilaajaa. Mä en kestä. Ja nyt varmaan rupeaa tulee vähän niinku useammin tällaisia videoita ja no ainakin search-videoita, mutta en tiedä näistä pitkistä videoista. Mutta moikka!